pätkä. Idea voisi toimia jalostettuna. Oman alansa rautainen ammattilainen, jolla ylivoimainen kokemus ja kontaktiverkosto. Suomi tarvitsee tällaista pienyrittäjien tukemista. Sitten siihen itse esitykseen. Kertokaa te vähän fiiliksiä. Aloittaa vaikka nyt tällä kertaa sitten Mikosta. Niin. Toi engi, joka tuossa oli nyt niin kuin ympärillä, kun se oli mulle aika selkeä, että ketkä mä haluun siihen ja miksi. Laitettiin kaikki paukut siihen. Nyt siitä kun karsitaan se kaikki turha ja se meni aika pitkälti kyllä sit, niin kuin sen mukaan, että Sirlillä on vahva Lapin osaaminen ja ymmärrys ja saatiin tosi nopeasti muokattua sellaiseksi, että me pystyttiin mun mielestä keskittämään niin kuin täysin oikeisiin ihmisiin. Saadaan niin kuin se näyttää järkevältä unohtamatta silti sitä pohja-ajatusta siitä, että se voi kasvaa kansainväliseksi tuotteeksi. Mulla oli ihan ylivoimainen tiimi siinä. Se hetki, kun mä näin ja tajusin, että nämä on mun, niin mä olin silleen, että nyt edes minä en voi mokata tätä hommaa. Mä tykkään siitä ideasta. Musta siinä on jotain tosi kiehtovaa. Mutta se, että miten sen saisi oikeasti toimivaksi, niin, että sinne saa kävijöitä. Pyydettiin, että tekisit vähän pienemmäksi sitä. Musta se oli erittäin hyvä, että sä olit ottanut tähän ensimmäiseen vuoteen vaan sen Lapin ja siellä ne 3 tapahtumaa. Mutta se ei niinku vielä mua vakuuttanut, että miten sinne Lappiin saadaan 3-4 000 asiakasta per tapahtuma. Sirli sanoi, että 500 on semmoinen niinku hyvä määrä, minkä sä voit saada Lappiin tapahtumille kävijöitä. No mulle se vahvistui nimenomaan siinä kohtaa, kun Inarin kaupunginjohtaja ilmoittaa, että tämä on ihan realistinen määrä. Ja sitä perusteltiin nimenomaan sillä, että kuinka paljon siellä on niitä ruskakävijöitä, joille ei ole mitään. Tykkäsin siis ideasta. Mielestäni kuin hyvä aihio. Kiitos. Klarissa on sitten taas vähän samanlaisia juttuja tämän liikeidean suhteen. Et ehkä niinku isommat oli ne luvut tietenkin, että ne oli aika meni aika ohi ja sitten se matikka ei ihan täsmännyt siellä. Sehän oli vähän oletettavaakin, että siinä toi oli iso kakku, mikä piti tehdä. Mielestäni oli hienoa, että siinä oli kuitenkin saatu se rakenne tosi nätisti aikaiseksi. Lähdettiin siitä mun ekasta visiosta, mikä oli tosi iso kokonaisuus, niin siellä jouduin kaventaa aika paljon. Ja sitten tavallaan, kun ollaan vielä näin alkuvaiheessa, niin kyllä se mun mielestä vielä pitäisi sitten kunnolla tehdä vielä taustatutkimusta ja haastatella niitä yrittäjiä ja sitten tavallaan rakentaa sen perusteella siihen. Mutta sullakin oli hienoa, kuten Mikollakin, että ajatellaan isosti. Tämä on niin oikeasti aina hyvä lähtökohta, mutta se ei ole realistista. Se vaan niin kuin, sit se kannattaa starttaa pienemmässä, koska siis ihan pelkästään jo riskienhallinnan ja kassan kannalta, niin kannattaa aloittaa pienestä. Juuri näin. Kiitos. Nyt on voittajan julistuksen aika. Me ollaan etitty täällä menestys ja käydään vielä palkintokin läpi, että tiedetään, mistä on kyse. Voittajalle on luvassa 20 000 euron starttiraha sekä sen lisäksi Visma Pay, taloushallinto, avuksi tekemiseen ja totta kai myös sitten tämän kauden diilivoittajan titteli. Tämän diilikauden voittaja on... Happy birthday to you. 1 eurolla putkeen vuoden tieläisen. Okei, apua vähän teemme mitään sanoja. Työt. Kiitos. Suomalaisilla. Siis tää on ollut ihan mieletön matka. Mä tulin aika tänne ja mietin, että kunhan mä nyt ensimmäisestä tehtävästä selviin. Mut sit kun mitä pidemmälle mentiin, mä mietin, että kyllä mä täällä pärjään ja kyllä mä aion voittaa tää. Ja... tässä mä nyt oon. Mä oon tosi onnellinen. Mun mielestä tää meni just niin kuin tän piti mennä. No kyllä mä oon ylpeä tästä koko matkasta. Tää on ollut varmaan yksi rankimmista asioista, mitä mä oon elämässäni tehnyt. Ja se, että on jotenkin suoriutunut. Tuntuu siltä, että tosi usein on, kun ne tehtävät on suomalaisille. Niin se eka hetki motto on silleen, että mitä hittoa, että eihän tällaisesta voi suoriutua. Mut sitten jollain ihmeellä, niin siitä sit vaan aina suoriutuu. Jokaisen samat tulot. Mun mielestä hyvin. Niin kyllä mä oon siis jos miettii koko matkaa ja vielä täällä. On kyllä ollut tosi pitkä ja rankka matka, mutta ihan mieletön kokemus. Hyvä rakkauden kesää. Happy birthday to you voittajalle.
miljoonaa.